Nyt me ollaan motissa. Mutta minä soitin veneen tuonne järven rannalle. Paitaan sille. Entäs lukee? Elä lukee ja sure, nyt mennä. Tulta! Ei hetkinkään rauhaa. Paparatsit koko ajan kimpussa. Joku saa maksaa. Kuinka niin? Miten se voi? Taistele, opi. Se pystyt siihen. Ei. Kuinka? Ei! Ei! Ne paskiaset teki tämän. Ne tappo kuinka niin. Bowser, tuu tänne, niin tapellaan! Ja kädet ylös. Mitä sä teet? Luke, sä oot vapaa. Miksi sä vapautat mut? Koska mä en oo Sibelius, enkä kuulu Tarkinin joukkoihin. Kuka sä sitten oot? Mä oon kuinka niin agentti. Agentti! Hiljaa! Luke, kuinka niin sano? Sä tiedät mitä tehdä. Kato, lintu tuolla ylhäällä. Akku loppu. Jää tähän suojaan. Mä lähden Sorjosen perään.
Hei, mä haluan jäädä tänne. Mitä mä voin tehdä? Käytä jikivoimaa! Mikä ihme sinä on nyt? Se nyt saatana sitten olet! Me on Ilpo. Se on mielikuvitusystävä lapsuudesta. Et siihen muista minua. Ilpo! Se oot muuttunut! Se on tullut aikuinen! Niin siustakin! Mitä sinulle kuuluu? Se on noin näkynyt vuosi. Me on syntynyt työelämään. On jäänyt leikit vähemmällä. No, mutta... Mitä sinä nyt teet? Me on toimitusjohtaja. Toimitusjohtaja? Silloin ne näyttää vielä nämä lapsuuden leikit jatkuva ennallaan. No, tästä on tullut työtä, vaikka kyllä tästä nyt vähän on niinku huvikaukan. Ne on koko ajan pitävä taistella näiden helvetin ikiritarien kanssa. Näytät silti hyväkuntoiselta. No jaa, ulkonäkö pettää. Särkyneitä keho-osia on niin paljon, että me on jo melkein puoliksi koneen. Mutta hei, kuljin tuosta ohijuusta ja ajattelin, että tulla kysymään, että lähettäisikö kaljalle tälleen näin niin kuin töiden jälkeen. No, perrana. Oon tässä nyt yhden päivän huiskimiset huiskitti on ihan aika lailla mitta, niin lähettää samaan tien. Ei kun, siihen ensin.